Tänään, hyvät ystävät, toverit, vihamiehet, rakkaat, äiti ja isä, olisi tarkoitus vihkiä käyttöön niin henkien talo. Kuitunen suuntaan nyt ensimmäiseksi niin hankkimaan, miksi nyt sanotaan sitten, tarjoamista hengillä. Käydään hakemassa iso pullo hontongia. Ja sitten siitä Kuitunen jatkaa matkaa hakemaan henkilön, joka vihkii tämän henkien talon sitten käyttöön. Elikkä tällä kertaa niin kyseessä ei ole sitten nyt munkkien tekemä siunaustilaisuus, vaan käydään ottamassa nyt jonkinnäköinen sitten, sanotaanko spesialisti, niin tekemään tää vihkiminen, tai miksi sitä nyt sitten sanotaankaan. Katsotaan. Ollaan tässä nyt käyty monta kertaa tämän kyseisen henkilön luona, ja tuossa nyt eilen sitten juostin semmoista ostoslistaa, mitä tähän henkien talon vihkimistilaisuuteen nyt sitten on tarkoitus tehdä, ja tosiaan nyt puuttuu se hontongi. Sitten Kuitusen olisi mennyt kuulemma jotain kukkia käydä katsomassa niin vaimon siskon kämpillä, mutta en minä tiedä. Toivottavasti mä tuossa sanoin, että ehkä parempi, että Kuitunen lähde katselemaan kukkia, koska Kuitunen tietää ruusuja voi kukaan lumpeen lehde. Niin kyllä nyt vai sitten vaikka vanhempi apina käydä tai alivuokralainen käydä kattomassa ne kukat, jos sellaisia tarvitsee. Jatkamme matkaa kohti. Mä en sano tuntematonta, mutta kyllä me tiedetään minne me ollaan menossa. Käydään tuossa kyläkaupassa hakemassa pullo ja saavumme sitten kyseiselle kyläkaupalle ottamaan pullon hontongia. No niin, nyt on hankittu kaikkien ihannoima hontongi lahjanani hengille. Ja. Sitten me jatkemme hakemaan kaveria. No, täällä on taas vähän isommat tietyöt käynnissä. Tehdään ilmeisesti nyt jonkinnäköistä levennystyötä. Tiedä sitten, että meinaako ne tehdä tästä nelikaistaisen. Mulla on tuo kyllä ihan selkeätä. Tosin kun nämä menee suurin osa noihin pihoihin ja plantaaseihin. Varmaan jossain uutisissa on, että miksi ne tekee tätä. Loppupelissä tätä tietä tulee käytettyä niin kuin ei koskaan, niin ei ole hirveästi ollut kiinnostusta, mutta tätä tässä nyt on duunattu jonkun aikaa, en tiedä kauden, kun ne vielä meinaa duunata tätä pätkää. Varmaan riippuu, mikä nyt on tämä ajatus, että ainakaan mitään siltoja eivät näytä rakentavan tänne noin. Täällä on tosut auto ilmastointi lopetti taas toiminnan, ja nyt taas käytiin viime korjauksen jälkeen näyttämästä. Sieltä löytyi sitten, se lähti toimimaan, ja nyt lopetti toimintansa ja käytiin näyttämässä tuolla puskurin ja moottorin välissä on yksi letku, niin se on mennyt rikki. Letku, se on hangannut tuossa noin varmaan, no niin kauan kuin tämä auto on ollut, niin se on hangannut tuolla noin tuon karjapuskurin ja moottorin välissä, niin letku itteensä ja se on nyt poikki.
odotellaan, jos jostain saisi edullista varaosaa. No, se on kuulemma Toyotalla, niin se on useampi tuhat wattia se yksi letku. En tiedä sisältääkö vaihtotyöt. Joo, me ollaan täällä. Täältä näyttää tää osa landea. Tän näköistä landea tämä. Palmuu ja kumipuuta ja duria, niin vähän se tällä alueella hirveästi vaihtelee. Mitäköhän täällä jarrutellaan. Saavummekin herran tykkä. Kuituna ihan tasan oikeeseen kelloaikaan. Mä penrä. Onnekas sattuma. Yleensä ajelee tässä kylän keskustan läpi tänne. No, ajelee kylän keskustan läpi, kun painuu kämpillä. Niin. Kaveri ilmoitti, että hän voi pysähtyä tässä kanssa, niin käy apteekissa. Okay. Eihän siinä. Voitus olla. Kaikki on ihan ok. Päivän hyvä työ tuli taas tehty. Sidotaan rukous kautta siunaus tuon henkien talon kylvääseen kiinni ja hyvää onnea ja kaikkea silleen, niin edespäin. Yam nao hon tai bong di sai nam won bin pai mai tu
นาขอเชิญแม่นางโทรานี้นะวันนี้ครับจะมาตั้งสร้างปรับภูมิกับเจ้าบ้านเนี่ยแม่นางโทรานี้ก็ต้องมาคุ้มครองปกปักรักษาเจ้าบ้านกันตั้งแต่บัดนี้ถึงตลอดไปทีนี้ด้วยวันนี้ครับจะมาตั้งสร้างปรับภูมิกับเจ้าบ้านกับพ่อครับเจ้าทั้งเกลือญาณธรรมารมุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตาวิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมะสะมิสุปฏิปันโนภะคะวะโตภะคะสังโฆTässä annetaan hengille niin kokonainen keitetty kana, kokonainen kala ja sitten hedelmiä, eli saadaan kokonainen ruokaympyrä käyttöön. Ja nämä henget sitten tässä popsii taustalla olevaa Hong Tongia mukaan lukien, mutta onneksi nämä on niin pienruokaisia ja juomisia, että kuitu auttaa sitten illalla varsinkin tuon Hong Tongin niin kadottamisessa sitten henkiä maailmaa. Maatiet on kiva äänekkäitä. Me tultiin Julianiin, eli vähän kuin Amway lähtöisin Thaimaasta, Julian, en mä tiedä mitä se sanotaan. Rakasta vaimoa yritettiin saada siihen mukaan, mutta ei paljon kiinnosta, mutta tykkää käyttää tuotteita, mä valita ihan laadukkaita tuotteita tuntuu oleva. Muun muassa hammastahna, pyykinpesuaine, sitten on jotain vitamiineja. Tuo parempi puolis, kun tykkää jotain niitä käyttää. Ja jos tuntuu paremmalta, niin ok, oli se placebo tai ei. Tultiin hakea täydennystä tänne Langsuaan, niin sellaista. Tämä on taas tällainen, sanotaanko, kiertävä ilta, yömarketti. Nämä tulee aina kaupunkeihin kyliin. Nämä on muutamista päivistä viikkoihin samassa paikassa. Mä yleensä käydään täällä tällaisissa paikoissa ruoan takia. Okei,
ruoan mä kerkesinkin jo mainita, täällä tosiaan niin kuin näkyy, niin on paljon erinäköistä poskaa. Ihan mistä lähtien herkuista, niin normaalia ruokaa ja farangiruokaa. Täällä on sitten tietenkin kaiken näköistä rojua myynnissä, vaatteita myynnissä, ihan mitä tahansa melkein myynnissä, mutta tämä on niin kuin tällä hetkellä. Nämä ruokakujut näyttää nyt avautuneen tämän ensimmäistä iltaa täällä näin, ja sitten selkeästi näkyy täällä, että ei ole vielä kaikki kojut tullut paikalle, mutta pikkuhiljaa. Nämä on ihan kivoja tapahtumia. Kannattaa käydä katsomassa, kokeilemassa, mitä kaikkea löytyy. Whoever got next is fine with us, line up. I said whoever got next is fine with us. I ain't gonna let that slide, think you fly, huh? Me and stay wheels up, it's a ride off. Ain't no shortcut, heading to the top, bro. It's me and too smart to drop costs. And I got two fists, I'm a problem, nuisance. Who's with anybody not me? They losing, I'm proof that even when you down, keep it moving. The movement is never gonna stop, man, I do this. Go and line them up. Two, that's fine with us. Come and line them up. Four, five, fine with us. Go and line them up. Two, yeah, that's fine with us. Three, go and line them up. Four, five, that's fine with us. Go and line up. I said go and line up. Yeah, it's fine with us. I said go and line up. Whoever got next, it's fine with us. Let the blood run cold and the guests know they in my world. The best of both seen a little more. That mean the lesser know. Only thing I gotta do, collect the dough. Do fire for the matches. Do the math, kid. Put me in and raise the average. Sad. 0 to 100, that's the bandwidth standard. My end zone dance on your casket. Can't win. Two fists, I'm a problem. Nuisance. Who's with anybody not me? They losing. I'm proof that.